Arvoisa herra puhemies! Koronavirusepidemia luo valtavia ja pahimmillaan ylitsepääsemättömiä taloudellisia vaikeuksia yrittäjille. Jos yrittäjällä loppuu toimeentulo, se loppuu myös yrityksen työntekijöiltä. Laajoihin lomautuksiin onkin jo valitettavasti jouduttu. Suomalainen yrittäjä on taistelija, joka ei pahuuttaan ketään lomata, vaan haluaa, että kaikki menestyvät. Nyt yrittäjät tarvitsevat apua, jotta he saavat leivän pöytään itselleen ja työntekijöilleen. Moni nyt kriisissä oleva yritys tulee olemaan hyvinkin kannattava taas kriisin jälkeen. Niitä olisi siis kohtuutonta ajaa konkurssiin. Perussuomalaiset haluavatkin laajan tukipaketin vaikeuksissa oleville suomalaisille yrityksille. Arvoisa hallitus, meidän täytyy yksissä tuumin pelastaa suomalaiset pienyrittäjät ja työpaikat. Minkälaisia toimenpiteitä hallitus on nyt tekemässä yrittäjien auttamiseksi? Pääministeri. Arvoisa puhemies, arvoisa edustaja, tämä on erittäin tärkeä kysymys. Me tiedämme, että tämä ajankohtainen tilanne, koronavirus, sen terveydelliset vaikutukset ja ne vaikutukset, joita yhteiskunnassa nyt näemme valmiuslain käyttöönoton jälkeen, niin nämä vaikuttavat myös meidän talouteemme, ne vaikuttavat yritysten toimintaedellytyksiin, työntekijöihin, ammatinharjoittajiin, laajasti meidän yhteiskuntaamme myös taloudellisesta näkökulmasta. Hallitus on sitoutunut siihen, että pyrimme, että tästä tilanteesta mahdollisimman vähän vahinkoa koituisi. Me emme pysty lupaamaan, että siitä ei koidu vahinkoa, mutta pyrimme siihen, että mahdollisimman vähän vahinkoa koituisi suomalaisille yrityksille, yrittäjille, ammatinharjoittajille, työntekijöille, tavallisille suomalaisille ihmisille. Me olemme tänään viisikon kanssa koolla, käymme tätä kokonaisuutta läpi. Työmarkkinajärjestöt ovat antaneet omat esityksensä ja nyt tänään käymme vielä hallituspuolueiden kanssa tätä kokonaisuutta läpi ja tulemme tästä huomenna kertomaan myös linjauksia, kuinka tähän taloudelliseen puoleen voimme vaikuttaa. Mutta on aivan selvää, että tämä vaikuttaa myös taloudellisesti yhteiskuntaan ja ihmisten elämään monin tavoin ja me olemme tämänkin osalta vakavan kriisin edessä. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan painamalla V-painiketta ja nousemalla seisomaan. Tänään tällä kyselytunnilla käsitellään puhtaasti vain koronaepidemia ja siihen liittyviä seurauksia. Edustaja Lundén. Arvoisa herra puhemies. Tulee kallis paukku koko maailmalle. Siitä ei pääse mihinkään. Perussuomalaiset kuitenkin uskovat, että nyt on tehtävä ennaltaehkäisesti enemmän kuin mitä hallitus on esittänyt. Yrittäjät eivät paljon koostu maksujärjestelmän ehtojen lievennyksistä, jos raha ei kerta kaikkiaan ole. Yrittäjille pitää tarjota nollakorkoista lainaa ja lyhennysvapaata koko kriisin ajaksi. Lisäksi verohelpotuksia on annettava heti. Yrittäjien on päästävä paremmin työttömyysturvan piiriin, nämä esimerkkeinä. Hyvä hallitus, ihmisten hätä on kova. Perheessä pahimmillaan molemmat vanhemmat ovat lomautettuna. Yrittäjät joutuvat laittamaan lapun luukulle. Haluan vielä korostaa, että apua tarvitaan nyt eikä vasta valtaan paperisodan jälkeen. Siksi kysynkin. Mitä apua annatte lomautettujen arkeen ja perheisiin, joissa tulot romahtavat? Valtiovarainministeri. Arvoisa puhemies, edustaja kiinnittää aivan keskeiseen asiaan huomioita, joka tästä valitettavasta tilanteesta seuraa. Ja voin kyllä taata sen, että tämä hallitus tekee kaikkeensa. Tämä hallitus tekee kaikkeensa sen eteen, että tästä kriisistä selvitään terveydellisesti ja että tästä selvitään myös taloudellisesti. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että me teemme kaikkemme sen eteen, että suomalaiset yrittäjät pärjäävät ja menestyvät myös tulevaisuudessa. Ja silloin se vaatii myös sitä, että me pystymme säilyttämään kaikki ne työpaikat, jotka nyt ovat vaarassa ja uhassa. Joten totta kai uskon, että koko eduskunta lähtee siitä, että tässä vaikeassa tilanteessa on tärkeää saada lomautukset nopeasti voimaan niissä yrityksissä, jotka nyt ottavat tätä iskua vastaan. Ja hallitus tekee toimia sen puolesta, että myös yrityksille pyritään helpottamaan tilannetta. Se verojärjestelmän muutos, josta kerroimme jo alkuviikolla, on huokeampi, mitä Ruotsissa tehty vastaava muutos. Joten hallitus suhtautuu tähän erittäin vakavasti. Ja kuten pääministeri sanoi, huomenna kerromme uudesta talouspaketista, jonka tällä viikolla olemme aikaiseksi saaneet.